Joo, hei. Tervetuloa uuden pelailun pariin. Me kysyttiin tätä Twideris. Tää oli suositeltu meille. Kyllä. Hyvä go-op. Älä liiku vielä. Älä tee mitään vielä. Otetaan veto, että kumpi on kumpi, mitä veikkaat. Mä luulen, että sä oot vihreä. Okay. Ja, ei, sä oot toi pinkki, tai toi. Sä olit vihreä. No, on vihreä. No niin. Sä hostasit tänne. Okei, mut hei, nyt ihan lyhyesti siis. Forest kuollu ja kuopattu. Siis ihan perseestä se peli päivitettiin. No, yritettiin äsken mennä pelaamaan sitä. Ei enää ikinä. Ei koskaan enää. Ja se on vaan niinku, se on pakko nyt haudata. Me ehkä joskus voidaan... Hei, mitä sä teet? Sensuroitu. Niin. Mitä? Miten tätä voi tehdä? Siis mä klikkaan vaan. En mä tiedä, mä ainakin piirrän vaan. Niin. Onks sulla kursori näkyvistä pelissä? Ei. Niin, jatka. Foresti kuopattu, sitä ei tuu enää ollenkaan. Mä en ymmärrä mikä tää juttu on. Mä otan kursorin pois tästä pelistä, kun se on ärsyttävä tossa. Noniin, sit kun pitää paikallaan, niin kaikki ihan viiva. Joo, Forest on ehdottomasti kuopattu, se on ihan shi. Joten, sorry tyypit. Meillä on nyt uusi peli, joka nimi on... Sä voit sanoa sen ääneen. Aina muista. Ib and Ob. Ib and Ob, varmaan joo, joku sellainen. Tää on siis tämmönen kunnon motirippaus. 5x5 co-op, joten let's fucking do it. Meidän täytyy yhdessä selvitä näistä esteistä. Siis sä nyt oot toi vihreä, okei. Okay. Mä oon tää toinen. Joka... Noni. Tolleen tossa se kääntää noin. Mee sä tonne alas. Niin. Kata, hetkinen. Kata tämmönen. Mites mä... Ei se tulee! Mä kuolin heti! Niin mäkin kuoli. Mä kuolin siis, kun sä kuolit. No niin. Ahaa. Oota. Mitä tonne voi päästä? Tuntuu, että tarvii saada vauhtia. Näin, kato. Tai sit täältä vaan. Kato, easy. Yes. Kyllä mä oon tämän homman aivot nyt. Oot. Itti. Oota, mitä varmaan otta. No joo. Mä vaan kerään sun työn hedelmät täällä. Mä... Hei, mitä hyppi päälle? Mun pitäis on nyt se... Hei! Hei! Mä haluan ottaa se mitä. Okei, ole se. Mennä. Helppo. Oliko ne jotenkin keskeneräisiä noi partikkelit, mitä se keräs? Näyttää semmoset laatikoilta vaan. Voiko tolla niinku näyttää, että mihin pitää mennä? Sun pitäis olla nyt poimimassa noit fucking coins, okay, bro. Okei, mä voin mennä. No mene. Mä menin jo. Täältä jäi. Noni. Tää hukkasit meil vittu. Okei. Noni. Kumpi? No messä. Mä kerään nää kolet. Eikö, ei tattu kolet. Ite tuu. Miksi? Ei kun me varmaan kato kerät ne, en mä tiedä. Me kerättiin ne. Messä pomppii sinne väliin. Ei kun, hetkinen. Joo. Sun pitää tulla päästä. Ei kun mä en pääse. Sun pitää boostaa mut tonne. Kato, ei ole. Pieni mies. Noin, velan sekka. Aha, no. Yks käime hukkaa, Meni yks. Yes. Meni hukkaan kuin Foresti moti. Noni. Jep, hyvä. Mitäs nää on? Kattana. Tapahtuuko niistä jotain kauheita? Tuntuu vähän limaselti jalkoja. Näitä vaan voi jotenkin... Aha, kyllä nää vaan voi murskaa. Mä potkin näitä. Musta tuntuu, että nää piti säilyttää hengissä ja potkin jonnekin. Ei, älä viitti. Onks nää vaan jotain turhaa? Mikä toi on? Testis. Testis. Onko? Nois mä menen. No mitä? Ahaa, pitäskö... Mitäs? Oh! Näiksä? Sun pitää hypätä tuon sinisen tyypin selästä siihen. Nice! Oh! Helppo. Kittiin. Tulin tänne dominoimaan. Hei, boostaa mut. Joo. Noin. Yes. Mä menen tän selkään. Hei. En meekään, koska se selkään ei pääse. Eli mä boostan sun. Mä messä sinne. Mites tää nyt? No niin, pääsitään se siihen. Mä menisin läpi äsken vaan. Ah, nyt sinne. Nyt kerää. Menne! Bro! Oh, noni, hyvä. Noni, me saatiin jotain. Jep. Tää on positiivista. Tää on vähän tylsän näköinen tää maailma. Nyt tää tulee pimeys. Satanic World. Päästikö me läpi? No onneks mä oon täällä juossa. Onks toi vaan joku tommonen... pääsin tää. Mikä tää nyt on? Onko tää se haluu? Ai se haluu, kato. Se näyttää, että me kerättiin vaan 160 kolikkoa varmaan. 230. En mä tiedä. Ei tosta päässykään läpi, mä olinkin. Täällä on tämmönen yks homo taas, noni. Hei, et sä voi haukkuu sitä. Tää pitää varmaan käyttää hyväksi.
Oota, katta. Oota. Et sä pääse siihen. No niin, okei. Helppo elämä. Messä sieltä. Tuu mä boosta. Ei! Ei. Moti meni, no niin. Ei ku täältä pääse. Oh shit, dog. Nyt mä boostaan sut tonne. Ei. Ei, bro, ne sinne meni ne kolina. Ei menny, mä otan ne vielä. Sorry. Boost. Boost, indeed. Thank you. Iso jäbä. Mä oon iso lusikka, se pikku lusikka. No, okei. Okay. Okay. No! Ei! Siinä oli siili. Okei, okay, ei hätä. No. Onneksi ei tarvi kauhean kaukaa aloittaa enää. Niin jo, jos on kerran kerännyt noi kolikot, niin ei sitten enää. Okei. Okay. Boost, muut. Hop, noin. Ja. Eli, tota... Boostaa mut, eiku hei, mä tiedän, katta. Tuu tähän mun alle. Ja sit hyppää. Ois! Uskomatonta! Sä olet Nero. Uskomatonta, noniin. Mies kuin Einstein. Jep. Eiku sun pitää boostaa mut, koska mä en päästä mihinkään. Noniin, mene! I'll take the coins! I'll take it. Mä olin vähän itsekäs, sori. No vähän. No joo. Ei se tullut yllätyksen. No niin. Kauhea oot. Onpa kiva pelaa tollasen heitterin kanssa oikeesti. Mä oon tosi tyylisä. Oisitko nyt voinut tehdä vähän paremmat sitä? Mitä? No nyt. Aa, nice. Kyllä. Piikki jäbi. Hyppä. Oh. Nice. Tää on helppo peli. Wow. Ota wow. No ne tulee osa tänne. No! No! Koita. Mä hypin ohi tästä sinisestä. Koitan nyt. Onks vaikea peli? Tää on mulle vaikea. Okay, kato kui iso jäbä. Morro. Oh. Tarvii varmaan boostaa. Joo. Ei kun tuu täältä. Boosta. Mitä varten? Tätä varten. Uskomatonta. Sen jäbä avulla menet sinne ylös. Ups. Tässä pitäisi olla... Mä okay, vaan menin eli... sinne, mä en ajatellut. No sä et ajatella. Mä en ajatellut taas yhtä. Mies, olet yksinkertainen. Jep. Naiset nauraa tuolla jossain, millä mä menen nyt rikkaana. Hop. Ja hop. Naiset vaan nauraa mulle vai? Jep. Oho. Mä olin ilke. Hop. No! No! Hop. Ei tää... Juu. Mä oikkaan tonne ois pitänyt boostaa toinen. Tosta pääsee tästä mun yläpuolelle, eiks pääs? Kato vaan. Ei pääs. No itseasiassa ei tästä pääs. Tää boostas sieltä. Pust. Se on sun hiiri. Käytätkö sä oikeesti hiirtä tässä? Mä en käytä hiirtä, mä en ole koskenut hiireen kun tämän pelisession aikana. Don't! Mitä täällä tapahtuu? Et tuu boostaa mut pois täältä. Mä tiedän. Oh. Jumalaista. Mitäs me nyt saadaan? Mä tuun täältä näin. Mä boostaan... Ootas. Mitä tapahtuu? Äijä boostii vauhtia tässä, jos sä porttelis. Jep. Onks ideolta? Sun pitäis nyt päästä pois sieltä. Mitä mä tuun sinne boostissu? Hei, mun pitää varmaan... Joo, mä keksin. Ota, en mä kyllä oikeastaan keksinyt, mutta... Tuu boostaa mut. Jos mä otan täältä niin kovat vauhdit... Hyppää. Noin. Kato, jos mä otan niin kovat vauhdit, mä menen tästä. No. Eiku hetkinen, vaan pitää mun mennä näin päin, että mä tulisin täältä. Joo, pitää. Ei, mutta eihän se toimi niin. Eiku... En mä saa semmosia vauhteja. Ei vittu, mikä peli.
meidän aivotaso meni nyt jo. Ei, tää on ihan vitu rip. Eli... tekee tätä rallia tässä. Joo, no niin, heitäs. Mut kun miten mä saan sen rallin alta tästä näin? Ei se kyllä mene itseasiassa noin. Ei se on mahdollista. Se on väärä boost. Mutta mä tykkään tohon aina. Tohon tykkään. Vaikka se on mahdollista. Pystyt sä sit, kun sä nyt tuut, niin tulla tästä, missä mä oon, täältä lentää tohon hyllylle. Ootas. Ei. Ei, ei, mitä ihmettä? Mitä? Miksi? I see! No niin! Voi, mikä peli! Ei, mä boostin sut, anteeks. Voi, I feel like a jerk. Oho, kauan täskin meni. Liian kauan. Morro. Tosiaan me ajateltiin, että me tehdään semmosia 10-15 minuutin jaksoja ehkä, about. Tuuks sä heittää mut tänne? Mä veikkaan, että meidän pitää olla kohta toisella puolella. Tos. Alright. Hei, otetaanko tää? Noniin, opetetaan tähän. Sopivasti. Joo. Katsotaan, ei taas me missattiin noin. Ihan vitusti. Kestä. Ei kestä. Katsotaan, mitä ensi kerralla tapahtuu. Tää on ihan mielenkiintoinen, koska tää meni nyt jo vaikeeksi. Jep. Toisaalta, why not? 12 minuuttia ja meidän aivotaso ylitettiin. Helposti. No? Kohtasimme voittajan. Jep. Mut jes, kiitoksia, että katsoit. Nähdään. Moi.